Huti. Ai ei ollu Huti. vittu. Mulla on oikein Huti. rekordi tästä, otetaanko Huti. rekordi? Se on kohta jo 4 toi kello ja Se on kuule free shot, eli heität vaan granaatti itsensä Ei jalkojen alle. Niin. ollut. Oli, mulla on rekordi siitä. Oli pari Oli free sekuntia shot. ennen kuin mä ammuin. Vielä oli Ei, 6-2. konsole. Vaadin killiä konsoleen. Ei tuu mitään, pyydä admin paikalle vännystä. Se on semmonen apteekki. Se oli 2 sekuntia vielä silloin. Vittu, kun mä ammuin. älä selitä paskaa, älä selitä paskaa. Älä selitä pasko, nyt se pää kiivittuu ja pelaa. Älä selitä paskaa vitu Jonne, pää vittu. Penki. Ui vittu, sä kuulostat säälittävältä. Ei Säkin vittu. Turpa kiinni. Panu vaan vittu. Mhm.